Hyvää aurinkoista sunnuntai-huomenta. Se täräytti pikku lumeet viime yöllä. Minä jo ajattelin, että jokohan se olisi siinä, mutta semmonen kymmenkunta senttiä viime yönä vaan tuli. Aika kovalla myräkällä vielä. Se on taas täys talvi. Tossa oli pitkää lauhat kelit ja varmaan lumenpintakin jo pikkasen laski ja ihan jäähän veti kaikki tiet ja polut, mutta nyt tosiaan niin muuttui aika radikaalisti. Eihän tää nyt mitenkään ihmeellistä ole. Tämmöstähän nyt on joka kevät. Mutta joo, tämmöset kuitenkin tuli ja sehän tietää sitten, että tässä pitää ruveta pikkusen lumitöihin. Nyt ei yhtään tuule, on aivan mahtava keli. Kyllä ulkoilijoita suosii. Saa nähdä, minkälaiset kelit on Oberstdorfissa. Siellä olisi Iivolla tänään 50 kilometriä, kuninkuusmatka. Onhan siellä muutama muukin hiihtäjä vissiin mukana, ei pelkästään Iivo. Tossa pikkasen aloittelin jo, tosta vähän näkee paljon sitä tuli. Tämmöset. Näin. Tältä näyttää tänä aamuna. Jatketaan. Moi vaan.